suotta eikä messuja suotta. Paras näyte karjalaisesta yhteistyöstä, yhdessä tekemisestä ja siitä hengestä, millä tällaiset messut tehdään. Minusta täällä messuilla on erittäin tää välitön ilmapiiri. Tämä vetää niinku puoleensa. Kaikki moikkaa täällä toinen toisiaan. Porukkaa tuntuu olevan joka vuosi enemmän ja enemmän. Täällä on hyvä tunnelma ja näkee kyläläisiä ja tuttuja. Ja kaiken näköistä kivaa ostettavaa ja myytävää. Todella rauhallinen. Ei täällä tarvii niin. Lähinnä valvotaan niin kuin, että ei kukaan nyt ehkä säree mitään. Ja tietenkin tää on tämmönen just, ei ole liian iso tapahtuma eikä liian. Tämä on just sopiva kokoinen. Sanotaan lähellä ihmistä. Täällä on tosi lepposa tunnelma ja semmonen musta reilu meininki. Hirmuisen iloisia ihmisiä ja älyttävän positiivisessa hengessä on kaikki mukana menossa. Meillä on täällä monipuoliset ja hyvät messut. Täältä löytyy jokaiselle jotakin ikään ja sukupuoleen katsomatta. Täällä on mukava ja lepposa tunnelma, iloisia ihmisiä ja kaikilla hymy kasvoilla. Kaikkien kanssa voi jutella, kuka vaan vastaan tulee. Rautjärveläiset kun ympäristö, kuntalaiset ottaneet tapahtumaan omakseen ja tulevat sankoin joukoin sekä myymään että ostamaan, että myös tapaamaan toisiaan. Oikein hyvät messut ja paljon kävijöitä. Tervetuloa Rautjärven asemaseudun messuille vuosittain.